alas, alas, sisään, alas, alas. Oh, oi, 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 saitko videolle? Mä sain jälleen kutsun Visit Ålandilta mennä Ahvenanmaalle pelaamaan frisbeegolf-ratoja. Mä olin Ahvenanmaalla viime vuonna ja pääsin pelaamaan näitä uusia ratoja, mutta uusia ratoja on tullut tosissaan lisää ja pakkohan se oli lähteä testaamaan niitä. Me saavuttiin Ahvenanmaalle tiistaina, lähdettiin Turusta iltalaivalla ja saavuttiin samana iltana vielä Ahvenanmaalle. Otettiin auton mukaan tietenkin laivaa ja ajettiin laivalta suoraan hotelliin, joka oli Arkkipelago-hotelli Maarianhaminan keskustassa. Mä tein viime viikolla videon, jossa mä pelasin kierroksen mun perheen kanssa, eli mukana oli Hanna, mun kumppani ja meidän koira Elvi. Seuraava kierros odottikin Stallhagenin panimolla. Me mentiin yöksi Stalldalen hotelliin, joka on Stallhagen panimon vieressä. Stallhagenin kierros on kokonaisuudessaan videolla, joka lähtee nyt. Tänään ollaan pelaamassa Stallhagen Disc Golf Parkissa. Tää on sillä meille tuttu paikka, että me ollaan käytetty Stallhagenin panimolla tai panimon ravintolassa syömässä viime vuonna ja sattumat huomattiin, että tässä on tää rata. Ja tänä vuonna ajateltiin, että nyt me tullaan tää rata pelaamaan. Oltiin tuossa aikaisemmin itse asiassa ennen tätä kierrosta ja klinikkaa, jonka mä pidin ennen tätä kierrosta, niin oltiin syömässä lounas tuossa ravintolassa ja hyvää ruokaa oli, mutta tätä rataa tosissaan en oikein pelannut. Tässä on yksi par neljä, loput par kolmosia ja pisin väylä 140 metriä. Muuten näyttäisi olevan tuollaista 60-80 metriä noin väylät. Mutta pidemmittä puhetta, lähdetään ykköselle. Ok, ykkösväylä, 74 metriä, kori näkyy tuolla. Periaatteessa olisi fore-väylä, mutta vai pitäisikö mun lähteä forea? Mä lähden keltainen distortion fore. Tää on nyt ihan uusi, kun tuo mun liila alkoi vähän lentää jo suorempaan, niin heitetään nyt tällä. Alas. Tuulee muuten taas aika kovaa. No, vähän korista oikealla, mutta se on aika hyvä. Varmaan voisi olla hyvä score, jos pelaisi tässä vaikka 6-7 alle. Kova tuuli ja sokkona, niin 7 alle olisi varmaan aika kova. Enkä tiedä yhtään, mikä täällä on hyvä. Kyllä 7 alle nyt varmaan on aika hyvä. Ehkä vähän jopa kauempaa, mitä mä ajattelin. 9,5 metriä. Mä luulen, että mä olisin ollut jossain pin high jossain kutosessa. Vastatuuli. Tää vasemmalta oikealla vastis. Nice. Kakkosväylä. Tääkin on nyt 76 metriä. Mitäköhän toi eka oli? Olisiko sulla kans 76? Mä heitän itse asiassa vähän vauhtia, mutta distortion. Nyt on tää keltainen. Sitten itse asiassa näy korihanna. Se on tossa kato kallion takaa. Mä pistän korista oikealle, ehkä jopa pieneen antsaa. Laitetaan pehmeät skippi. Ei, nyt on sit muuten lyhyt. Skippaa. No ei edes välttämättä ihan mahdottomasti. Mut oli löysä. Kuten näkyy, niin aika reippaasti vajaana. En tiedä, miksi mä heitin näin löysästi tän. Paino alas. Saakeli. Avauksen piikkiin laitan tän kyllä. Huono avaus. Mut paari tähän näin. Eli yksi alle ollaan nyt. Pitäis selvitä aika pitkälti pöydän loppuun. Kolmos väylä, 63 metriä. Saariväylä itse asiassa. Tossa on tommonen pallo. Tai tommonen. Niin siinä on haettu inspiraatio tuolla panimon kulmassa olevasta domesta, jonka on rakentanut meidän ystävä itse asiassa Hasse, johon me ollaan tutustuttu parin viimeisen vuoden aikana. Ja täällä on muutenkin useampia tällaisia juttuja täällä radalla, mitkä on jollain tapaa tämän panimon inspiroimia esteitä, koska tää on tämmönen avoin alue, niin tänne on haluttu jotain persoonallisuutta tuoda, mikä on mun mielestä tosi kiva. Niin tää on nyt yksi niistä. Mut saariväylä, 63 metriä vähän ylämäkeä. Alas. Joo. Ihan oikeesti. Nyt on löysää. Kakkosella
15 vajaa, 76 metriä siellä alamäkiväylällä. Nyt ylämäkeen 63 metrinen väylä, 10 vajaa. Pitää vähän heittää kovempaa. Mutta onko tää Hanna yli 10? Saanko mä hyppää tästä? Kyllä mä uskoisin kans. 10 viiva menis just tossa kiekon edessä. Suora vastes. Oho, jes, kiitos Kori. Oli vähän tonne oikeeseen ylänurkkaan, mut nappas. Tää oli tärkeä nyt, koska meillä ei ole liikaa paareja, mitä me saadaan ottaa täällä. Meillä on jo se yksi ja 7 alle oli se tavoite, niin pöyri on tärkeä. Nelosväylä, 81. Tolppa on tossa niinku linjalla periaatteessa, mut mä heitän sen ympäri hyssöllä. Katsotaan Nyt heitetään sit tarpeeksi kovaa. Siellä on autti heti korin takaa ja korin vasemmalla puolella. Niin heitetään nyt kuitenkin tarpeeksi kovaa, että mieluummin sit vaikka vähän pitkä, mutta ei tietenkään auttia haluta. Suora vastis. Siis auttiin todennäköisesti. Täällä menee itse asiassa näköjään jostain syystä. Nää kivet ei oo auttiin. Se menee tosta. Eiku. No nyt on paha muuta. Saat tulla Hanna tuomitsemaan. Tää on inbounds. Tossa on kiekko. Ja tuolla on seuraava tolppa. Niin jos katsoo tästä tonne. No tää on siis reippaasti sisällä. Come on! Mut se ei silti auta siihen faktaan, että tää on 15 metriä vajaa. Ja mä heitin sen tolpan vasemmalta puolelta, kun piti heittää se oikealta puolelta. Mut tästä saa ottaa metri. Tässä on näköjään samanlainen este, mut se on mennyt rikki. Joku oli kuulemma kiivennyt sinne päälle. Ei kovin hyvä idea, sanoisin. Nyt mä en kyllä koita enää noita hyssejä, koska ne on niin kuin nyt nähty. Niin mä koitan heittää ihan suoraan vaan. Vai pitäisikö mun nyt haastaa sit, koska tuntuu, että tää perusheitto on nyt ongelma. Eli hyssellä koitetaan nyt edelleen. 82. Nyt on suora myötis. Se voisi olla jo ihan ok. Paitsi että otti aikamoisen skipin, mutta se on ihan jees. Se on mielenkiintoista, kun tossa just 2 tuntia opetin frisbeegolfia, että miten tehdään tietyt jutut, muun muassa hyssäheitto. Ja nyt kun tulee itse pelaamaan, niin tekee niitä samoja virheitä, mitä kaikki nuo aloittelijat, kenelle opetti, niin tekee. Mutta ei se mitään. Tää on tällaista joskus, eikä aina ole se täydellinen päivä. Mut sit hyvä frisbeegolfaa ja pelaa sit kuitenkin niillä päivän ominaisuuksilla parhaansa mukaan. Niin katsotaan, mitä tässä nyt saadaan aikaa. Eihän sitä aina tarvi mitään unelmakierrosta pelata. Yes. Pöri 3 alle, 5 väylää. Onks nyt tää pisin? Nyt voisi olla muuten eagle-väylä mulle. 6. väylä, 140 metriä. Autti vasemmalla, oikealta vasemmalla tuuli. By the way, näitä vesipulloja on prodigystore.eu:ssa. Hyvä pullo. Mil heittäis? Pitäisikö mun heittää mun uusi reverbi? Tuli reverb restocki. Oli niin herkullisen näköisiä, että otin ja on heittänyt tätä nyt sen jälkeen, kun otin tän, niin melkein pelkästään drivereista tätä. Tosi ylivakaa. Alas.
sisään. Alas, alas. Oh, oi, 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 oi. Saitko videolle? Ei jääny. Näetkö sä, kuinka se tuuli heitti sitä? Kiekkohan näkyykin jo. Se on varmaan, tiedätkö, osunut, tullut niin tuolta sivusta, että vaikka se on näyttänyt tuolta tiiltä, että se osuisi keskellä, niin se on periaatteessa tullut weak sideen. Mutta tässä on vieressä. Kovaa se osu. 140 drive ilmassa. Mutta tää on muuten itse asiassa hyvä, koska se oli eagle. Eli nyt mä oon, mikäs tää oli, kutonen vai? Eli mä oon 5 alle, 6 väylää. Keskellä väylää on tollanen, mikäs tää nyt nimi voisi olla, onko tää joku ollut tynnyri? Tynnyri ympäri tonne sen takana olevaan koriin. Ylämäkeen 72 metriä. No nyt se oli tarpeeksi leveä. Toi on millissä. Meinaisko mennä sisään? Vähän näytti siltä. Ei vaan näy ton tynnyrin takaan niin hyvin. Hyvä. Nää on kivoja. 6 alle 7 väylää. Tää on muuten nopea rata pelata. Todella nopea. Sä voit, Hanna, kuvata sieltä, jos sä haluat. Siitä näkyy kori. 8 väylä. Tuulee kovaa taas. Suora myötis. 81 metriä. Nyt on foreväylä. Mä en itse asiassa näe kori täältä. Ei kun näkyypä. Kyllä se näkyy sittenkin. Mut mando on. Vähän tämmönen forepakko. Tai vois ton Antsalakin vetää. Mut treenataan nyt tätä forea. Se on hyvä. Alas, alas. Onko hyvä? No se meni johonkin ehkä 10 metriä. Meni ehkä 10 metriä. 10 metriä? Mä luulen, että se on paljon parempi. Tässä vaiheessa kierrosta valitettavasti mikrofoni petti ja äänet on sen takia aika kehnot tähän loppuun. Onneksi meillä oli vain yksi väylä enää jäljellä, väylä numero 9, ja mä heitin tähän väylään distortionin ja päädyin loppujen lopuksi ottaa birdin. Mä pelasin siis tämän kierroksen tulokseen -8, 9 väylää, eli loppujen lopuksi saatiin tosi hyvä kierros aikaiseksi, vaikkei ihan siltä tuntunut heti siinä kierroksen alussa. Mut loppukohden parani ja saatiin kova tulos. Seuraavana päivänä meidän matka suuntaskin Silverskär-nimiselle saarelle. Me saatiin kutsu tänne saarelle ihan muutama päivä ennen meidän saapumista Ahvenanmaalle, ja syy sille oli se, että tätä rataa ylipäätään alettiin suunnittelemaan reilu viikko ennen meidän saapumista Ahvenanmaalle. Silverskär-saari on tämmönen enimmäkseen ehkä konferenssisaari, jonka yritykset voi vuokrata, majoittaa työntekijöitä ja pitää yrityspäiviä, virkistystilaisuuksia tai koulutuksia. Me saatiin tää saari yksinomaan meidän käyttöön 1 päiväksi, ja näin ollen me päästiin testaamaan myös tätä uutta frisbeegolf-rataa. No niin, me ollaan Silverskärissä. Rata alettiin rakentaa viime tiistaina, tämän viikon tiistaina, nyt on torstai. Elikkä 2 päivää rataa rakennettu, ja nyt on ekat kierrokset täällä näin. Saa nähdä. Mielenkiintoinen projekti ainakin. Elvi, täällä! Thank you. Thanks. Yes. Thank you. Oh, good run. Was that for eagle? Well, was close. A little short, but it's fine. I'll try another one here. There we go.
Yeah. No. You have to be your biggest fan. And when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that. Because you don't know who you're gonna be, who you're gonna be, who you're gonna be. Mitä sä sanoit äsken Silverskääristä? Et se oli mun ihan lempparipaikka. Miksi se oli sun lempparipaikka? Koska se oli niin hieno paikka. Samaa mieltä. Silverskär oli paikkana ihan mieletön, niin kuin tosta videolta näkyy. Rata on 12 väylää tällä hetkellä, mahdollisesti laajenee 18 väyläiseksi. Ja mikäli tonne saarelle pääsee, niin totta kai on pelaamisen arvoinen rata. Seuraavana päivänä me päästiinkin sitten Skagen frisbeegolf-radalle, jota mä olin odottanut näistä kaikista radoista ehkä eniten. Skagissa odotti pro vastaan locals eli paikalliset, joka tarkoitti sitä, että mä pelasin 12 paikallista pelaajaa vastaan. Pelimuotona oli joukkuegolf, tai miksi sitä ikinä halukaan kutsua. Minä toki pelasin yksin näitä 12 pelaajaa vastaan. Nämä 12 pelaajia oli jaettu 6 hengen ryhmiin, eli 2 ryhmää, jotka vuorotteli väylän välein. Eli kunkin väylän mä pelasin 6 henkilöä vastaan niin, että nämä 6 henkilöä pelas best shottia. Best shotti tarkoittaa sitä, että kaikki näistä 6 pelaajasta heittää ja ne pääsee aina jatkamaan siitä parhaasta heitosta. 6 pelaajaa puttaa ja riittää, että yksikin niistä saa kiekon sisään. All right everybody, good luck. Hopefully we get a good challenge and competition here. I have never been here before, so how difficult. Straightforward and then left. I saw a video from here and you can even see it right there. Alright, good for you. Okay. The summer. I have no idea. Sinne päin. Rokas! Oi! In the hole. Nice. Okay, so we just keep playing and yeah. It's you six now? Yeah. Come on. Everybody goes hyzer. Ooh. Did it hit much? It looked like it hit something. No pressure. Vill ingen annan börja nu? Han ska börja step next to you. Yeah. Okay. Nice. Skip. Oh, yes. Say, congrats. Very nice. Oh, great.
keeping Mats, you know, a bit fit. So. Run. Nice one. Oh, aika hyvä. Äsken vielä David. Kierros meni multa tosi hyvin. Mä pelasin 12 alle, joka on rataennätys, ja myös paikalliset pelas tätä ryhmägolfia niin sanotusti samaan tulokseen miinus 12. Tässä on vielä mun viimeinen putti tältä kierrokselta, joka mun oli pakko laittaa, jos mä halusin tasoittaa tähän miinus 12. Matka alkaa olla pikkuhiljaa paketissa. Viimeinen yö oli nytte. Ja matka oli todella hyvä. Me tultiin tänne tiistaina. Ja nyt on sunnuntai. Meillä lähtee laiva tossa reilun parin tunnin päästä kohti Turkua. Ja tosi hyvä reissu, kuten sanoin. Meillä oli klinikkaa, kilpailua, meet and greetia. Päästiin käymään monessa eri paikassa, monella eri radalla. Pelattiin hyviä kierroksia ja saatiin paljon hyvää matskua, mikä on tosi mukava juttu, ja saadaan tästä teille hyviä videoita. Te olette nyt päässyt niistä nauttimaan siellä ja toivottavasti on ollut mieleen. Ahvenanmaalle on tosi helppo tulla. Tänne tulee Turusta laivalla muutamassa tunnissa. Täällä on paljon erilaisia majoitusvaihtoehtoja. Hinnat ei ole mitenkään päätä huimaavia. Ihan samantyyppisiä hintoja, mitä Manner-Suomessa on. Tässä vaiheessa haluan kiittää Visit Ålandia hienosta yhteistyöstä sekä Åland Disc Golf Islandia, ja erityiskiitos Mats Adamczakille. Ollut todella iso apu kokonaisuudessaan tässä reissussa, ja paljon on tullut muutenkin hyviä ystäviä täällä näin tässä parin vuoden aikana, ja iso kiitos kaikille. Kiitos myös, kun jaksoitte katsoa tämän videon. Pistäkää kanava tilaukseen ja kommentoikaa videolle. Jos tykkäsit myös videosta, niin antakaa peukkua. Me nähdään taas seuraavassa videossa. Peace.